Tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään ei päältä eikä ketään Robloxia, mutta mä kun lupasin teille, että mä teen huomenna Roblox-videota, mutta mä pystyn tekemään yhden videon tänään. Mutta tänään pelataan Fortnitea Robloxissa. Joo, ottakaa. Ja tää sitten ollaan. Mä oon level 4 ja mulla on 1105 tokeni V-Bucksi. Tästä on mene pelaa. Joo, ottakaa. No niin, tänään ollaan askeltunut. Mä menen just tohon, missä on arkku. Meni vähän äkkiä nyt. Kaikki tappaa tyyppejä minikanilla. Yksi tappoi pikaksella. Niin, tänne sieltä. Sielti. Ei mitään! Ei mä nähnyt! Haista! No niin, ei muut kuin uutta matsia. No niin. Lähdetään johonkin, missä arkku, mut sinne ei tuu kauheasti tyyppejä. Joka on tämä. Oh my god, mitä ihmettä. Kuultais nipu. Ai että. Niin. Mä päästä siihen naamaan. Mä oon päästä laippaamaan. Mä haluan lisää arkkuja. Mä en tiedä mistä. Mitä? Oh my god, mitä tapahtuu? Oh! Mä näen tuo tyyppi tuolla. No niin, ootko muuttamaksi? No niin. Tänne pakko laakku jossain. Siinä. Mutta luopuolella on joku tyyppi. Voi. Tulos tommonen. Mä haluun se. Täällä ollaan. Kultainen shotkani. Kerta. Siellä haavoitko. Siistii. Älä ammu sitä. Miksi mun äänekä on näin? Tuolla karkku. Mä oon sitten pelottaa ennenkin. Ei muu voi olla pelkkiä haulikkoja. Mä tulin vaikka... Anna mulla joku SMG tai Assassinilla. Tuo on arkku. Mistä haluaa itestää? Häh? Mikä se oli? Häh? No niin, nyt on joku muasekku. Shotguni. Tuo on toinen arkku. Mä kuolin äsken, mutta uutta matsia. Tässä arkku. Niin avaa sitä. Pistellä. Tässä on toinen arkku. Ja se on tuo kultainen. Täällä on toinen arkku, joka on tuo. Niin takana. Nyt löytyy. Mitä? Revolla tai? On vaan toinen arkku jossain. Mitä oikein ampuu? Mistä on toinen
tänne. Raattaa ylös, hä? Hello! Joo, rocket launcher. Mitä? En näe missään. Haista! En mut kuutamatsi. Mikä tää on? Mitä? Täällä on valmistautaan. Mene nyt! Sitä... Tommonen, ota se. Mistä on tyyppi? Tässä on johonkin. Tämä näin, sijoitu. Niin. Miksi? Tästä voi rakentaa. Niin ei tule enää. Mitä mä en halua enää rakentaa mitään. Kamu, mä en halua enää rakentaa mitään. Joo, selväksi. Yes. Mä en näe, mitä mä en nähnyt? Tää on Rocket Launcher taistelu. Yes. Iso. Keski tappo. Mikä muu on? Miten täällä voi? Haramaa asta nyt. Niin. Vieläpäs nää naamaa vaan. Kiitos. Niin. Missä on tyyppi? Missä on tyyppiä? En tiedä missään. Sitä on kyllä tyyppiä. Onks näitä avata? No koi. Tuolla arkku. Vaikka mitä? Kultais nipuu. Tää on aika huono tähtäin. Tää ammuu! Mitä nää ampuu itestään? En tiedä, mutta lievästi nää naamaa nää Big Shadit. Kyllä tästä täältä kasi. Okei. Noin. No otetaan, että nyt menee settiin tyyppejä. Noin, tän. Mikä tää? En tiedä, mitä se on. No niin, sitten mennään etsiä tyyppejä. Missä? Tuolla mä näen! Niin! Tästä! Niin, käsyt! Ja! Jos ei sniperi auta, niin tää on tällä.
Come on! No niin. Siellä on... Jaa, ammu! Jalkauppuista näippänä, mutta en mä tarvitse, koska mulla on jo tää shieldi. Pidetään se naamaa. Ja otan tää haulikko. No niin, mennään vasta tappaa tyyppejä lisää. Koska mulla on kaikki tappua. Mä en tiedä missä tyyppi. Ahui. Ja... Tuolla tässä, mutta täällä on ammuttu. Niin älä ammu! Come on, tuo sit sen. Mitä mä luulen? Minigun! No niin! Tuppa tänne sieltä! No niin! Okei. Oh no! No niin! Jaa! Ketkä sieltä? Wow. Ja tässä on siis kuten haulikkoa, ja taas se myös. Tän tilalle. Ja sitten mennään. Älä ammu! Mistä älä ampuu? No mutta mitkä se siinä? Mitä? Mä näen missä asut. No niin. Ammu!